No niin, oikein hyviä maanantai-aamuja vaan kaikille. Sinne on tullut tommonen 10 pelaajan paketti. Sitten siinä on toi vanha flashback, minkä tein tossa perjantaina. Eihän kun lauantainahan se tuli. Sitten siinä on vielä noin Evot. Nashvillen Movember-pelaajat. Eipä täällä tainu hirveästi muuta olla. Siinä on toi vanha viikon joukkue. Vielä on noin Star of the Month-pelaajat. Ja sitten noista pelipaidoista hössötetään. Tosissaan käydään noin Deluxe-paketit tuossa avaamassa. Viime viikolla me ei vissiin niitä tai näitä videolla avattukaan, niin avataan nyt sitten, jos sieltä vaikka jotain tulisi. Hawksin paita. Kuntoutuskorttia, sopparia. Auston Matthews. Kai siitä jonkun tonnin saa. Ehkä. Butsnevits. Ja Andre Palatti, Vancouverin paita. Olipas aika aika heikohkoa. No, ei voi mitään. Siitä pikamyynnillä noin lähetetään kokoelmaa ja sitten viimeinen bagetti. Ivan Barbashev. Postma. Kubodin. Sopparia. Oskar Klefbom. No, se oli Oilersista, olisi voinut olla se McDavid vaikka. Berliin ja Gallagheri. Ja Matthew Barzal, no se oli siinä se. Se oli siinä se. No, sieltä tulee vielä Flash Forward-keräilykortti. Noin voisi pikamyydä, mitä meillä jo löytyy. Turhapa niitä on säilytellä. Näin. Noin lähetetään kokoelmaa ja... Ja, eipä siinä. Huomenna mietin, että vois muutaman paketin tossa vaikka räpsäyttää, jos nyt tulisi jotain uusia kortteja. Ja toki onhan siellä nyt noin Evotkin, että niitäkin olisi ihan mukava yrittää saada, mutta eipä mitään. Katellaan huomenna. Morjens.